BCA:ta tarvitaan signaalimolekyyliksi proteiinisynteesin kiihdyttämiseen, eli tarkemmin sanottuna proteiinisynteesin translaation initaation aktivointiin. Okei, vähän simppelimmin selitettynä. Proteiinit koostuu sadoista eri aminohapoista, ja näistä keholle kaikkein välttämättömimpiä on niin sanotut haaraketjuset aminohapot. L-leusiini, L-isoleusiini ja L-valiini. Ja nämä haaraketjuset aminohapot auttaa lihasta pysymään anabolisessa eli kasvavassa tilassa, tehostaa reenejä ja estää lihasta yksinkertaisesti menemästä kataboliseen eli hajoavaan tilaan. Käyttämällä BCAA-tuotetta esimerkiksi ennen tai jälkeen treenin, sä tehostat sun harjoitusta ja annat lihakselle niin sanotusti raaka-ainetta, jolloin se voi toimia tehokkaasti ja palaudut sitten harjoituksen jälkeen hyvin. Eli summa summarum BCAA toimii lihasten rakennusaineena ja sopii kaikille, jotka haluaa tehostaa harjoittelua, lisätä lihasmassaa tai yksinkertaisesti haluaa terveellisen ja energisevän välipalan.